Moikka! Tervetuloa uuden videon pariin ja tällä videolla meikkaillaan tällä Glamlightin Chucky paletilla. Ja tässä on lopputulos ja simsalabim mennään itse meikkauksen pariin. nyt. Mä teen pohjan ihan vaan nopeasti. Käytän primerina tätä. Ja meikkivoiteena ajattelin käyttää tätä Maybelline Fit Meitä taas vaihteeksi, että mä saisin käyttää tätä loppuun. Laitan vielä tietyille alueille tätä, ihan niitä tiettyjä alueita. Tietyille alueille tätä Elfin Putty Primeria ja tää on tää matte-versio asiasta, niin simsalabim palaan kohta meikit naamassa. Niin mä en voi olla ainut, joka onnistuu välillä samaa setting sprayta silmään. Enkä silleen suihkuttamalla, vaan silleen, että se valuu silmään. Laitan tosiaan tonne pohjalle nyt sitten tuon all nighterin ja nyt vedän vielä puuttuu primeria vähän naamaan. Mun meikin ei tarvitse kestää tänään niin kauan, niin uskaltaa käyttää tota Fit Meitä ja tätä yhdessä. Musta tuntuu, että tää ei ihan hirveästi tee mun kasvoille niin mitään ihmeellistä, niin sen takia en käytä sitä arjessa. Ja sama kuin tää Luminous Smooth on öljyiselle iholle semmonen tuote, että se ei ihan hirveän montaa tuntia kestä kasvoilla, että varmaan jos olisi niin jotenkin tosi kuiva iho, niin se olisi paremmin, mutta hän nyt on käyttänyt sitä päivinä, jos tyyliin käy vaan kaupassa tai kuvaa videoa tai tälleen, niin tää myös saattaa hapettua iholla vähän oranssiksi, mikä ärsyttää mua yli kaiken. Musta tuntuu, että mulla on aina kaikkien Maybelline meikkivoiteiden kanssa on vähän sama vaiva. Niinku. Mutta mä tykkään siitä, kuinka niinku luonnollisen lopputuloksen tällä saa, että tää on vähän semmonen Your Skin But Better tyylinen lopputulos. Mutta tosiaan on mulle niinku liian, tai siis ei, on mulle semmonen, että se ei tarpeeksi mattainen, koska olen öljynaama. On Catrice'n Camouflage Concealer ja tätä on täällä ihan tosi vähän enää. Olen koittanut käyttää tätä loppuun. Edelleen yksi suosikki peiteaineita. Musta vaan tuntuu, että on jotenkin ihan ekstra vähän nykyään tuossa pakkauksessa. Kaikki mä nuin mun naamassa, että mä silleen ekstra. Joo. Tää on niinku tosi kaunis tuote. Ja toi sävy on kiva, kun se on vähän semmonen pinkkipohjainen. Niin se myös peittää niinku tummat silmäalueet sille tosi kivasti sen takia, kun se ei oo kellertävää ihan kokonaan, vaan se on vähän tommonen vähän semmoista persikkaista sävyä tietyllä tavalla. Ainakin itse olen huomannut. Kestävän meikkipohjan takia ja sen takia, että ette leipoisi niinku naamasta semmoista, kun jos on nestemesituotteita, jos sä laitat niin heti päälle puuteria, jolla kiinnittää se, niin siitä tulee vähän semmonen paste-tyyppinen ratkaisu. Niin oottelen ihan hetken, että toi meikkivoide ja kaikki saa ihan rauhassa rauhoittua ja imeytyä ihoa ja olla itsenäisesti ihollani ja näin. Ja sit vasta puuteroin ja käytän puuterina sen tätä huomat sävytöntä puuteria. Kun mä oon antanut kaiken niin kuin hetken aikaa seisahtaa naamalla, niin käyn vielä silmien alta aina painelemassa no kriissaukset ja noin pois, joko sienellä tai ihan sormella varovasti. Et häijyttele vaan niitä pois ennen puuterin iskemistä, kun jos puuteroi ne kriisit sinne, niin ne muuten sit on siellä. Mä en oo koskaan aikaisemmin testannut noita Glamlightin lumpereja, niin tää saattaa olla vähän riski, kun mä teen nyt meikkipohjan ensin. Eläkäämme reunalla ja menkäämme silmämeikin pariin. Nyt saatte ihan olla muumilakanoita. Mun mielestä tää paletin kanseli ehkä maailman siistein asia ikinä. Mä jotenkin hologrammia, en ole koskaan nähnyt sellaista elämässäni. Ja tää sävymaailma on mun mielestä tosi semmonen kiva emoisa. Mun mielestä toi sopii niinku teemaan sehän tosi hyvin. Mä teen ensin lumivärit ja sitten kulmat tällä kertaa. Viime aikoina taas kun syksy tuli, niin mä olin ihan silleen tummat silmämeikit, syksy, kaikki, harmaata ja pimeitä ja odottelen ruskaa täällä jo niinku aivan kuulijuurussa. Sivellin Arsenalin on tällä kertaa tällään näköinen pakkaus, on vähän isompaa ja pienempää ja sirompaa ja superpientä ja katsotaan mitä tehdään. Mä en oo niinku miettinyt sen kummemmin, mitä mä teen, kun mulla ei mitään käsitystä millainen luovärit on, niin on vähän hankala sanoa, että mitä lähdetään tekemään. Ajattelin, että
lähden täältä ottamaan sävyä Let's Be Friends. Tämmöstä harmaan ja violetin symbioosia. Katsotaan oliko tämä virhe. Iholla näyttää tosi siniharmaalta. Pannussa näytti siltä, että tässä olisi joku mauve-sävy ehkä pohjalla. Mutta iholla on semmonen violetin sininen harmaa, kuten huomaa. Tässä paletissa ei oo alkaen ihon häivytyssävyä ollenkaan, mutta mun mielestä häivytyssävy on muutenkin vähän semmonen turhakko juttu. Tiedän, että moni tykkää niitä käyttää, mutta itse meikkiteknisesti koen ne ehkä vähän turhaksi. Et jos opettelee häivyttään ja lisäilee sävyä varovasti, niin ilman häivytyssävyäkin pärjää ihan vallan mainiosti. Näissä lumiväreissä monenkin pigmentti enää häivyttyy ihan todella kauniisti. Tää sävy ei niinku katoa aivan täysin häivyttäessä, vaan se nimenomaan häivyttyy, mikä on täydellistä. Vaihdan siveltimen vähän tämmöiseen napakkaampaan, lyhytkarvaisempaan yksilöön, joka on ottanut turkoosista värjäämään itsensä. Ja ajattelin ottaa tältä sävyä Play Pals. On tummempi viininpunainen sävy ja laitan sitä tänne ulkonurkkaan. En nosta sitä kauhean ylös. Käyn pakkaamassa sen tänne luomelle. Näin. Voi vähän töpösellekin, jos siltä tuntuu, että ei oikein muuten liiku. Tää näytti paletissa täysin viininpunaiselta, luomella violetilta. Ja sitten sillä äskeisellä siveltimellä, millä laitettiin sitä vaaleampaa sävyä, niin hieman häivyttelemässä tätä täältä. Tää sävy on selkeästi vähän kuivempi laadultaan kuin tuo vaalea. Mutta häipyy kans niinku tosi nätisti ja pigmenttiä riittää, mutta on vähän semmonen... Vertaisin niinku Beauty Pain lumiväreihin vähän tummempaa sävyä, niin niissä jotain samaa. Tykkäsin täältä sävystä Till Death Do Us Part. Mä ajattelin, että äsken se voisi olla vähän samalla kuin tämä, mutta laitan tästä vaikka alaluomelle. Tää on semmonen punaisempi sävy, mitä ajattelin jo ensimmäisestä tästä tummasta sävystä, että nää on vähän samanlaista, mutta ei ollut ihan saman sävyinen kuin paletissa. Tästä myös tulee häivyttäessä näköjään tosi jotenkin pinkki tai semmonen kuten homma tumma viinipunainen. Tää on tosi kuiva sävy. Tästä tulee mieleen Colourpopin lumivärit. Jännä, että paletissa on näin paljon niinku koostumusvaihtelua ihan mattasävyjen välillä. En ole koskaan varmaan nähnyt tämmöstä keissiä. Voi olla, että nämä kaksi sävyä oli painettu sen takia kovemmaksi ja tiiviimmäksi, koska niissä on toi kuvia tuossa päällä. Mutta tossa ei ollut tossa. Niin tää ehkä selittää sen, että noi toista on sitten pitänyt vaan pressata kovempi pannu siksi tuohon. Mä potkasin just mun kameraa siis väkivalloin. Mut joo, en ihmettele miksi luomivärejä on hehkutettu siis netissä ihan tosi paljon niinku laatunsa puolesta. Näitä on tosi helppo käyttää niinku ihan oikeesti. Päivin jännittävin epistola on sitten shimmerit, joita me laitamme sormella. Täällä on hopeista ja violetteja ja punasta. Ja mä ajattelin, että mä otan täältä sävyä Issue 666. Tämmönen tosi tumma. Ja tää tulee ihan liikkuvalle luomelle tänne. Näin. Näin. Mulla on vielä yksi iso tämmönen puhdas sivellinen. Käyn sillä vähän lotraamassa sitä, että se ei oo ihan tommonen palikka. Vaan häivytellään sekin toi shimmeri. On tummaa. Otetaan täältä Vanna Play-sävyä. Se oli se, tää on tää ihan hopeinen. Ja tämä hopeinen sävy muistuttaa ihan todella paljon Beauty Pain metallisävyjen hohtoa. On kiiltoa. On kyllä todellakin kiiltoa. Otan pienin siveltimen ja testaan, toimiiko tämä yhtään siveltimellä. Toimi. Ai juman kautta. Tää on etu. Beauty Pain värejä joutuu aina käyttää semmosella vahtomuoviapplikaattorilla. Mut juman kautta.
Tämähän toimii, katsokaa. Sieltä se tuli. Tching. Vähän on pehmeä shimmeri. Ottaa siveltimellä tuolta pannusta, niin se hajoaa tuo pannu. Mutta who cares? Ei noita tarvitse näppejä ollakaan, ne on käyttötuotteita. Siis mä olen sitä mieltä, että ei ole niin justiinsa. Käyn vielä häivyttelemään nää yhteen tosiaan. Pyöritän tässä sauman kohdalla vähän ees taas sivellintä ja näin. Mä teen kulmat nyt kameran ulkopuolella ja näin, niin palaan pian. No niin, palatakseni itse asiaan. Tää on todella laadukas paletti ja mä en oo tämmöstä niinku NS-värimaailmaa nähnyt oikein missään muussa paletissa. Täällä on tosiaan peili myös mukana ja paletti itsessään näyttää täältä. Ja mun mielestä on tosi laadukas. Se oli vaan tosi jännä huomata, että kuinka paljon noin mattasävyjen niinku laatu NS vaihteli saman paletin sisällä. Ja nämä sävyt ei aina näytä ihan samalta niin kuin pannussa kuin mitä sitten iholla. Ja mun mielestä näissä shimmereissä on ehkä vähän toistoa. Ne on tosi samannäköisiä siis iholla. Niin en ehkä ihan ymmärrä, että eikö olisi kannattanut tehdä jotain vähän erilaista muutaman verran. Ja just se, että nämä kyllä swatchaantuu niin tosi hyvin. Mä yllätyin siitä, että toimii myös siis siveltimellä iholle, mikä on harvinaista shimmerien kohdalla, varsinkin niin tämmöisten tosi kiiltävien shimmerien kohdalla, niin yleensä ne ei toimi siveltimellä kauhean hyvin, mutta ne on tosi pehmeitä ja semmoiset, ne tarttuu myös siveltimeen ja siveltimeltä iholle, mikä on tosi kummallista. Tällä varmaan voi saada aikaan siis myös neutraalimpia meikkejä, voisi luulla, että jos käyttäisiin sävyä ihan vähän harmaata ulkonurkkaa, niin saisi semmoisia tosi luonnollisia myös meikkejä, mutta mä nyt ajattelin, että jos ostaa tumman paletin, niin tuskin kukaan ostaa sitä semmosena. En koskaan käytä tummia sävyjä, niin sen takia tehtiin vähän tummempi meikki tänään. Ja siis mun mielestä näitä sävyjä oli tosi helppo häivyttää ja nämä toimii mun mielestä tosi hyvin niinku ainakin mun nykyisen tukavärin kanssa yhteen. Mutta vähän huomaa, että on semmoista splotchiness-hommaa menossa tuolla ulkonurkassa. Kuin myös korvikset, jotka sopii teemaan. Niin ihan hauska lukki tuli. Mutta kiitos kun katsoit videon, me nähdään ensi videolla ja se on nyt hei hei!